Aloitetaan luomalla näyte LabVantagessa. Kirjoitetaan tänne kuvaus ja luodaan 1 kappale näytettä. Ja annetaan sille sitten testiksi tai analyysiksi tämä kuiva paino, jota sitten tässä suoritetaan kohta vaalla. Printataan vielä tässä tarrat. Ne on tarratulostimeen. Ja voidaan sitten lukea tässä sisään vaikka langattomalla viivakoodin lukijalla toi näyte. Aloitetaan tämä kuivapainon määritys. Meillä on siinä 3 punnitusta. Muodostetaan yhteys vaakaan ensin. Tällä tavalla pysyy jäljitettävyys siitä, että millä vaalla punnitukset on tehty. Nyt sitten aloitetaan tässä pelkällä tyhjällä kipolla. Punnitustulos tuli tänne meidän taarauskenttään tai tuonne niin ensimmäisen punnitustuloskenttään ja sen jälkeen laitetaan näyte, jossa on vielä vesi mukana. Sitä simuloidaan 3 kuulaa. Painetaan vaasta print ja saadaan luku tonne seuraavaan punnituskenttään ja otetaan vielä sitten, että vesi on haihdutettu pois ja vielä kerran punnitaan ja saadaan sitten toi kuivuneen näytteen paino, jonka jälkeen LIMS laski meille automaattisesti ton kuivapainoprosentin. Voidaan siitä sulkea tämä näkymä ja palata tänne, missä loimme tämän näytteen alun perin. Nyt nähdään, että tämä on suoritettu, tämä meidän kuivapaino mittaus ja printataan tässä vielä esimerkiksi tämmönen tulosraportti, yksinkertainen tulosraportti, missä toi tulos sitten, vain toi lopputulos näkyy. Kiitos.